iso kiitos sulle ja sulle ja sulle ja sulle. Meidän joukkorahoitustavoite saavutettiin. Me ollaan Suomen ensimmäinen 100% joukkorahoitettu täyspitkä elokuva. Se on ihan sikakova juttu ja se on kiitos sinulle. Me haluttiin oikein kiittää tämän videon muodossa, mutta tässä on tapahtunut kaikkea muuta tammikuun aikana ja me ollaan oikeasti oltu vähän liian huonoja kertomaan teille niistä, niin me halutaan myös päivittää teidät tilanteeseen tämän videon kautta. Mitäs kaikkea on Hautala tapahtunut? No. Elokuvahan tulee oleen unelmista. Eli niin kuin koko tämä meidän Autolla Nepaliin unelma, että ajetaan autolla Nepaliin hyvän asian puolesta, niin nyt me halutaan se kertoa elokuvan muodossa ja sen lisäksi ystävälliset julkikset on sanonut, että hei, mä voin kans tulla leffaan kertoa omista unelmista, miten ne on toteutunut ja mitä hankaluuksia niissä on ollut. Ja tällä hetkellä meillä on kuvattu muun muassa olympialuistelija Mika Poutala, Musta Barbaari ja Saku Tuominen ja huomenna mennään vielä kuvaamaan Arman Alitsad. Sen lisäksi me ollaan käyty puhumassa vähän eri paikoissa. Mä olin Aamu-TV:ssä. Sitten meillä on Dream Do-seminaari perjantaina, jossa oli tosi kovia puhujia ja meistä tykättiin, mikä oli jännää. Ja sitten huomenna minä menen Jyväskylän yliopistolle. Siellä on yrittäjäseminaari tai joku Entrepreneurship Society, mikä on nykyään muodikasta. Mutta torstaina lähdetään Nepaliin kuvaamaan loppuhuipennukset, katsomaan niitä kouluja. Ensimmäistä kertaa nähdään ne. Kyllä me jotain pieniä pikselisiä kuvia ollaan nähty, mutta katsoa miten lapset on tykännyt kouluista tekemään semmoista juttua. Meillä on meidän mahtava ohjaaja Timo Peltokangas veljineen mukana ja niillä on semmoinen kopterilaitesysteemi, jolla voi lennellä ympäriinsä ja sitten saada hienoa kuvaa. Ihan sika mahtava reissu tulee olemaan. Helmi tipahtaa kohta pöydältä, niin me tässä varmaan lopetellaan. Nähdään hei. Ei kun eteenpäin.